accent flogging. No, like that. You. You don't like. I'm annoying at me now. Havaimet. Joo, nää kohta, kun toi olen vaatettanut. Joo, ulkona ei ole mitään. Kaunis ilma, mut minä mäisin ikäsposaan. Älä en puhua. Moikka vähäksi aika. No niin, nyt lähdetään. No niin, nyt sinä lähdet niin kohti keskustaan. Juu. Tällä kertaa voisi tehdä. Ei mun ei ollut. Missä ei ole mun huone? Noi. Tää kaikki on nyt vaan. Voi sateen kaikki vaan kiinni. No joo. Nyt. Joo. Olen iloinen, kun mä jätin sarjat pois. Niin. Mitäs julkaista jossain vaiheessa? Herkut, en mä tiedä sen nimeä vielä, mitä nimeksi tulee. No. Mä mietin. Tän nimeksi varmaan tulee. Nyt keskustaan. Mä kuvaan vielä vähän aikaa.
sit, vois sulla mettää. Joo. Yöllä tuli siis uusi video. Tai aamuyöstä en minä tiedä. Kummiskin. Eka video eli puhtaalta pöytältä. Jep. Ajattelin vaan tehdä ihan uuden kanava. Ettei. Tarvii siihen vanhaan tehdä mitään enää. Niin. Joo, kyllä. Joo. Nyt mennä keskustaan. Jep. Auto tuli just kun mä jännitän. Joo, mä näin olla vettä, ettei tästä videosta tuli jo mitään. Tekatkaa tilatkaa kommentoja mua.